No terve. Kerro vähän, mitä sulle on käynyt? Kaaduin koko ruhollani itseni päälle, koipeni päälle ja tuo pohjeluu katkesi ja nilkkaan piti laittaa syndesmoosiruuvi. Sitten oltiin 6 viikkoa kipsissä ja nyt ollaan sitten, vuosi sitten harjoittelin juoksemista, niin nyt me harjoittelen kävelemistä uudelleen. Hyvältä. Mihin asti juostaan? Joo, kävely näyttää näin hyvältä. Sitten lähtisi tuntuu hyvältä.